ja euron arvot ovat siitä mukavia, että niillä yleensä voittaa, sillä periaatteenamme on, että osta arpa, voita arpa. Niin. Osta arpa, voita palkinto. Aivan. Vänkäri ja höyry. Yleisen ja tuntemattomien sarjan viimeisen lähdön kisaajat siirtyvät tuonne lähtökopeen. Tällä hetkellä näyttää siltä, että 5 kärki yleisen ja tuntemattomien sarjassa ja toistaiseksi siis koko pro-kisojen 5 kärki on seuraavanlainen. Ensimmäisenä on Karkuri Rintaman paliskunnasta ajajana Eero Päkkilä, omistajana Reijo Kenttälä ajalla 1.20.47. Toisena on Business Eero Päkkilän ajama Mäkelä Karvosen omistama ajalla 1.22.41.